Ciao, meikäläinen ja tervetuloa videon pariin. Pelaillaan vähän Hunger Gamesia Mineplexissa. Me pelataan muissa Fallout Kitillä. Barbarian. Me voitais lähteä tästä vaikka tonne suuntaan ihan ilman mitään syytä. Ja tuota, otetaan tästä alusta. Onks tossa maassa, maan sisällä chesti? On siinä chestiä. Otetaan se tuostaan pakoon tosi kovaa ja sitten ollaan tyytyväisiä. Että me saatiin tosi hyvää armoria ja asetusta. Vielä vähän lisää. Vitsi, tää tuntuu menevän huonosti, koska FPS. No, saa nähdä, miten tää peli menee. Toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos tykkäätte, ettekä tykkäys, koska tää on kuvattu 4 tuntia ennen kuin tää pitäisi upata. Ja mä en ois rendannut tätä. Mä aloitin kuvaa. Ja mä oon yrittänyt kuvaa jotain 10 tai 15 peliä jo. Kaikessa tyyli joku spawn killään syt, koska ei ole elämää. Tää sanoo, että se kuvaa. Ouch. Oh, rekt. Rekt. Rekt, rekt, rekt. Hyvää tavaraa saatiin noilta. Hohu. Heittää noi tohon ja voitais heittää toikin tohon. Näit mä en heitä, koska... Ei vitsi, mun ei pitänyt heittää niitä. Nimenomaan ei pitänyt. No niin, nyt mä en heitä niitä, koska tota... Nyt on kivimekko, nonni. 123 blokkeja nyt joku ihminen, katsotaan miten nää peli menee. Ja mä uppaan tän joka tapauksessa, jos mä en voita tätä niinku... Jos tää nyt menee jotenkin aktiivisesti edes. Et se on silleen niinku vörtti edes uppata, mutta tuota aina. Upata. Niin, upata. Siis se sana oli. Sinun jostain syystä uppata. Heitä arvohoista tonne jollekin onnekkaalle. Mä häiritsen, kun suomalaiset on jotkut niin hyviä. Sitten mä oon silleen, no mä kuolen teille, ok moikka. Missä on ihminen? 59 blokkia. Frame. Joo, se on sama, ettei tässä on montaa ihmistä. Hyvä. Hyvä sinänsä minulle, koska en osaa teamfightit. Tai edes tappaa monta ihmistä, mutta joo. 24 blokkia on tässä ihan... Ihan tässä jossain. Hä? Oh, missä tää oli äsken? No se nyt ei ollut mikä maan paras fightta. Joo. Mut joo, hei, me voitais mennä ottaa puumiakka tuolta. Chestistä ja käydä enchanttaassa. Koska... Miksi pähkinä? A.k.a. why not? Missä täällä oli? Eiku puumiakka? Jossain muistaakseni näin. No ei kai sitten ollut. En muista missä mä näin sen. No vitsi, meni kompassa kerekki toi hei. Mitä takia eikä olis vörtti tappaa? Lisää enchanting bottleja, mulla ei mitään enchantata vaan. Targeted then cleaned. Mä olin silleen niinku, mitä sä selität? Repscops. Siellä on ihmisiä. En tykkää. Okei, täällä on 3 ihmistä peräkkäin. Viimeinen näistä on joku outo ihminen ihan varmasti. Mä oon ihan varma siitä, koska silloin toi kivimiakka. Jos mä saisin nämä kaikki kliinattua, niin se olisi tosi vörtti oikeasti. Mut kun niille ei varmaan kellaa aikomusta pysähtyä. Eiku, tää on easy to kill. Mä kuolin tällä viime pelissä itseasiassa. Se näki mut. Repscops. Tää ei muuta ota knockbackia yhtä. Repscops. Tuli joku outo ihminen, annetaan sen olla, mennään tänne päin tappaa näitä. Täällä päin. Tossa on se puumiakka, mitä mä etin silloin. En mä tiedä, onko toi sama, mutta ihan sama. Mennään tappaa näitä. Huh.
Itse asiassa jätetäänkin tappamatta, koska mä kuolen näille. Tai tälle. Iso osa sua on sun, tai sun taitoja on sun koira. Mulla on jotain puolet HP:stä ja mulla ei ole ruokaa. Rip. Jos ton koira saa yhdenkin hitin muuhun, niin se on varma kuolema mulle. Noni. Mulla on puolet HP:stä, mulla ei yhtään ruokaa. Really? Mä haluan ruokaa edes. Mä en tarvii oikeastaan mitään muuta. Tää on ollut semi-tylsä peli. Mä ollaan vaan juostu. Really? Niinku ei mitään actionia. Mutta mä uppaan tän joka tapauksessa, jos mä voitan tän. Tai voitan ja voitan, mut jos mä saan tai pääsee DM, niin mä uppaan tän. Mä menen tänne. Otetaan toi chest, siellä ei ollut mitään. Mennään tänne ylös mieluummin. Tähän samanlainen miekka kuin tolle. Katsotaan sit. Mä oon tässä deathmatchissa, että miten tää menee, mut meiltä puuttuu 3 ruokapalkkia, eli ei mitään mahdollisuutta voittaa enää. Mun breakingi. Olisiko täällä ruokaa? Please on ruokaa. Ei tietenkään. All I need is food. Da-da-da-da-da. Me voitais mennä muuten TM:n alussa me voitais juosta midi. Okei, yhdellä on decentit kamat, joku outo ihminen on hyvä pelaamaan, ja tuolla yhdellä siitä ei oo niinku mitään kamaa, ja mä en usko, että se on kovin hyvä peis pelaa. Joku outo ihminen on missä, se on ihan vastakkaisella puolella, eli me voitais ottaa nää ruuat tästä midistä. Please. Miksi tää targettaa mua? Oo, raps. Ja rips ja raps ja raps. Mä en kyllä nyt ihan ymmärrä sua. Ihminen. Miten sä hyödyt minun tappamisesta, mutta okei. Okay. Joo, no tota noin. Tuota noin. Mä haluaisin vaan regenaa. Niinku that's literally all I want. Mikä tätä ihmistä vaivaa? Miksi tää targettaa mua? Ootteks te tiimi? Te ootte tyylin tiimi. Mä väitän näin. Te ootte tyylin oikeesti tiimi. Eiku ei ookaan välttämättä. Hetkinä. Ei ookaan. Okei, okay, noni. Nyt. Yritetään vielä toinen sensuppeja. Ei se voitti mut! Nee! GG. Kiitti kun katsoitte videon, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte jättäkää tykkäys. Se oli tällainen video tällä kertaa, mulla ei valitettavasti ole aikaa kuvata yhtään parempaa. Ja me lähdetään nyt rendaamaan ja uppaamaan, se olisi seuraava video asti. Ciao!